Tervepä terve, täällä taas mä. Ja tänään me voitais pelata tämmöstä kuin Stunt Car Racing. Ja samalla mä ilmoitan tosta uudesta kanavasta, koska ei tullut videoa. Mulla ei tullut sen takia video, koska mä en ehtinyt, mä en ymmärtänyt, kun mun mikki niin se alkoi kohiseen ihan liikaa. Sitten me saatiin se vika selville, niin mä voin nyt tehdä video. Keskiviikkona on tulossa video. Laittakaa kommenteissa, jos haluatte modeilla GTA IVtä. Sekin hoituu. Mutta joo. Ja kertokaa ihmeessä semmosia hyviä pelejä. Esim. Outlast. Sekin on yksi. Ja kavereitten kanssa tulee kyllä GTAta. Totta kai. Ja en tiedä miksi, mutta kun kaverini pelaa niin paljon Minecraftia, niin voisinhan minäkin. Ja sitten siinä on paljon paremmat editoinnit niissä mun videoissa. Uskokaa pois. Oi vitsi, tää menee lujaa. Tosi hauska. Joten käykääpä ihmeessä tsekkaamassa sitten keskiviikkona. Ja mun kanava ei sitten vaan löydy tosta noin, vaan kirjoittaa Wernersson, koska silloin kumminkin tulee ehkä vaan pari videoa. Mutta muistakaa tilata, mä haluan sen 9 tilaajaa sillekin kanavalle. 10 tilaajan spesiaali kyllä tulee. En tiedä mistä. Tää miettiä. Oho. Mitä? Ei. Mä olin niin lähellä tota. Mä olin siis suoraan sanottuna niin lähellä tota. Haluan voisin. No. Joo. Mutta tää video olisi sitten varmaankin tässä. Pistäkää tykkäyksiä ja muistakaa tilata, sillä 10 tilaajan spesiaali on teille varmaan aika iso yllätys. Tervepä.